No niin, Salom. Tässä on Facebookin uusi versio. Ja tässä näkyy jonkun artikkelin tossa. Tässä on artikkelit, on saatavissa tämä englanninkielinen Raamattu MP3 CD-levy. Ja Facebookissa on tämä tumma tila, eli mörklääki, säästää silmiä. Nekin suoraan sanoo, että valitset tämän, että säästät silmiä. Ja tältä se nyt näyttää. Jos on admin, niin tuossa näkyy jotakin tietoja. Ja sitten keskellä on tämä perus Facebook, ja tämähän on tämmöistä mobiilipuhelimen levyistä niin kuin näyttää. Ja tämähän on tullut takaisin helppo jako. Mä jaan tätä nyt vielä, että koska tämä on raamattu, niin silloin mä tapaan jakaa sitä ehkä muutamiin kymmeniin ryhmiin. Ja aika semmoinen raja, että jos mä jaan yli 30, niin sitten tulee bannit. Mutta nyt mä oon jakanut ehkä 20. Mä jaan tämän enää vaan yhteen, mutta katsokaa tätä. Tässä on kaikki ne, missä mä oon mukana. Niin. Ja tästä tulee sitten vastaan nekin. Aikaisemmin näitä piti nimellä hakea tuohon se ryhmä, jonka mä haluan jakaa. Ja sitten tällainen nopea jako on ollut joskus vuosi sitten, mutta se meni pois. Että tässä on kuitenkin paljon hyvää, jos tämä on, niin näkee sen, missä mä oon mukana. Ja silloin mä oon siis sadoissa ryhmissä. Ja esimerkiksi tonnekaan, niin mä en varmaan jakanut raamattua pitkään aikaan. Niin jaetaan se tonne. Noin se meni sinne. Mä korkeintaan jaan ehkä nyt vielä yhteen paikkaan. Vielä joku toinen semmoinen, minkä mä en ole jakanut pitkään aikaan. Mä luulen, että mä oon tonne jo jakanut. Tässä kyllä pitäisi... Niin, se oli niin, että kun jos tämä tekee kerralla kaikki, niin se muistuttaa, missä on jaettu. Mutta jos sitten mä jaon äsken tällä, niin silloin se ei näytä niitä aikaisempia enää. Vaikka nyt tonne. Eli tästä löytyy jotakin hyvääkin tästä uudesta Facebookin versiosta. Täytyy varmistaa, että ääni tulee matkaan, ettei tule mykkävideota. Kyllä se tuli sieltä. Näin, olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Eli kannattaa vaihtaa tähän. Eli se tulee sitten sulle vastaan tämä kysymys Facebookilla tai sitten sieltä jostakin näistä asetuksista löydät sen vaihdon Facebookin uuteen versioon. Jos vielä puhutaan samasta aiheesta pari sanaa, niin mä itse käytän tämmöistä ohjelmaa, joka aikaisemmin oli Freeware, eli ilmainen, huolehdi sinun silmistäsi, niin täällä voidaan säätää näytön kirkkautta, mutta se ei näy tähän videolle, se onkin hyväkin, jos se näy sinne, mutta mun oma näytö, tai voidaan säätää sitten sitä niin kuin punaisemmaksi, nythän on keksitty tämä, että ihminen aivot ajattelee näin, että nyt on päivä vielä, jos tulee sinistä valoa. Tämä on ihan muutama vuosi sitten vasta keksitty tämä juttu. Eli sitten näyttää, voi säätää punaiselle sitten, kun tulee ilta. Mutta tämä ei tarvitse näkyä sinne videolle, ja se on hyväkin tavallaan, mutta monet, melkein kaikki näytöt on ihan siis mielettömän kirkkaita, että se on ihan järjetöntä, millaisia ne on. Et siksi on tämmöisiä ohjelmia. Tämä on hyvä ohjelma, mutta tämä maksaa vissiin 5 € nykyään. Toimii jonkun ajan, 7 päivää tai kuukauden ilmaiseksi, ja sitten se pitää maksaa tai jotakin. Mutta näitä on tietysti muitakin, mutta silloin kun mä tämän löysin nyt tähän uuteen koneeseen, niin mä kokeilen varmaan 10 ohjelmaa. Joku on hyviä ja joku on huonoja näistä. Ilmaisiakin on edelleensä. Ja tämä Display Brightness on se asia. Brightness kirjoitetaan, jos sellaista ohjelmaa hakee, niin sillä... Ei, tämä on mulla joka koneessa näin. Eli mä oon tietokoneohjelmaina ollut ja kiitän Jumalaa siitä ja saan tehdä Jumalan työtä ja myöskin tällaista, vaikka nyt näitä raamattuja ja näin.